No se on Mikko Mestareista taas terve. Jatketaan tämän Panasonicin parissa nyt sen verran, että koitetaan mittaa vähän äänenpainetasoja siitä, että mitä siitä oikein saadaan irti. Me laitettiin tuonne desibelimittari tuonne 1,5 metriä tämän alapuolelle ja tuonne etuviistoon. Vähän niin kuin sellaiselle kohdalle, missä ihminen yleensä kuulee sitä sisäyksikköä. Katsotaan, saadaanko me sitten jotain mielenkiintoista aikaa. Täällä kuvaustilassa, missä me kuvataan tätä, niin täällä on 30 desibeliä on minimissä äänenpainetaso, kaikki ilmastointi ja kaikki muu. Niin katsotaan, saadaanko me mitä aikaa. Me kuvataan tässä koko ajan samanlaista desibelimittaria. Mulla on täällä sellainen minikamera, täällä on tänne erillinen näyttö, mistä me nähdään sitten jälkikäteen, että mitä se desibeli sanoo versus tämä kaukosäätin. Mitä mä täältä painelen. Laitetaan kone päälle. Noin. Se näyttäisi ykköspuhalluksella jotain tuollaista 32 desibeliä. Tämä on se suoraan täysille. Aika tarkka 40 desibeliä. Silloin kun on ihan täysillä tämä puhallus. Nyt pitää muistaa, että tämä konehan nyt ihan niin kuin puhistamaton. Niin katsotaan, saadaanko me tästä jotain järkevää aikaiseksi. Sitten me ollaan mitattu ilmamääriä tästä, siis ilman nopeutta, paljon tästä sisäyksiköstä tulee läpi. Me haluttaisiin tietää se, että paljon siitä kulkee ilmaa läpi ennen pesua ja paljon siitä kulkee ilmaa läpi pesun jälkeen. Ja me käytettiin siihen tällaista mittaria, joka sitten luetaan, se tulee kännykän ruudulle ne kaikki näytöt sieltä. Tämä on tällainen lämpölanka ja tämä mittaa ilman nopeutta, ilman kosteutta, lämpötilaa. Ja tämä on tosi hyvä tarkka mittari. Ja me otettiin 5 eri kohdasta tästä sisäyksiköstä pisteet, joita me sitten verrataan tehtaan antamiin arvoihin. Ja täältä samasta paikasta 5 eri kohtaa. Ja mittaustuloshan pienenee mitä enemmän lähemmästä moottoria mennään tuo sisällä, koska se puhalinrumpupötkylä, mikä on aika lailla pölystä tukossa nyt, niin sen teho heikkenee. Se on täältä puolelta, tulee ihan selkeästi kädellä tunnistettaessa paljon enemmän ilmaa kuin täältä. Se on vaan niin kuin, se on tuolta enemmän tukossa. Ja ne mittaustulokset tuli sellaisia, että täältä tuli tuollaista 2,5–2,7 metriä sekunnissa kovimmalla puhalinmoottorin nopeudella. Ja ihan tuolta reunasta sitten tuli, mä katson lunttaa lapusta, tuli 1,3 ja 1,2. Ja siitä sitten saadaan jonkunnäköinen keskiarvo, mutta meidän arvion mukaan niin me saadaan suunnilleen sama puhallusnopeus puhistuksen jälkeen täältä kuin tuolta. Ja se vaikuttaa kaikki sitten taas tehoihin ja kaikkeen muuhun. Myös tämän mittarin lisäksi me mitattiin sit myös imulämpötilaa versus puhalluslämpötila ja sitten putken päältä mitattiin pintalämpötilamittareilla. Mikä oli tosi mielenkiintoista, oli tosiaan ehkä kaikkein helpoin lukema, niin tosiaan tällaisella kovia kokeneella itse mittarilla jo mitattiin, mutta kyllä tämä ihan niin kuin lukemia vielä antaa, että täällä saadaan delta T:tä aikaiseksi tuolta noin. Ja mitä, tällä mitattiin niin, että imu versus puhallus, ja se oli jäähdytyksellä, niin vain ainoastaan 5 astetta. Että imu oli 17 ja puhallus oli 12 astetta. Niin se ei ole kovin hyvä. Jäähdytyksellä voisi kuvitella kyllä, että sen pitäisi olla lähempänä 10 astetta. Se ero, että se puhallusilma voisi olla jotain 5, 6, 7 asteesta edes. Ja siihen me toivotaan päästävän myös sitten, kun saadaan tuo kone putsattu. Kosteusprosentit oli normaalisti 65 astetta suhteellinen ilmankosteus. Lämmityksellä se oli 30 se ilmankosteus tuo puhallusaukossa. Ja jäähdytyksellä se olikin sitten 85. Ja katsotaan mitä eroja me saadaan niihin sitten niihin ilmankosteuksiinkin tuolla. Mutta lähtökohtaisesti kaikki mitä seuraavat, ne mittausarvot, niiden pitäisi olla kyllä paljon parempia. Mutta kuinka paljon parempia, niin sen näyttää sitten aika.
Tällainen unohtui sanoa, että tämähän on niin kuin näköjään ollut tupakoidussa paikassa. Tämä nyt huomattiin, kun tämä on ollut tässä käynnissä, niin tämä haisee ihan sikana kaikille tuhkakupille ja kaikille muille. Katsotaan, saadaanko mesiä tässä se pois.